Kyseessähän on häiriö tarkkaavuuden suuntaamisessa. Ja se näkyy sit myös siinä, että keskittyy epäolennaisuuksiin. Että mullakin saattaa olla käppä ihan kaos ja sitten mä rupean jyssää jotain ovenkarmeja tai rupean maalaamaan ovenkarmeja. Tai sitten just sitä, että jos on joku asia, joka kiinnostaa ihan valtavasti, niin sitten ylikeskittyy, eli uppoutuu ihan kaikkesti enää näe eikä kuule, mitä ympärillä tapahtuu. Ja kun on vaikea säädellä sitä omaa tarkkaavuuttaan ja vaikea priorisoida, niin sitten se tuleekin siinä. Hyperaktiivisuus on taas sitten ehkä enemmänkin sitä perinteistä keskittymiskyvyttömyyttä, että kun ei pysy paikallaan ja ajatukset säntäilee ja sitten hei, tuolla on orava ja sitten lähdetäänkin sinne. Niin. Mutta on sitten ihan valtavasti hyötyä minun työssäni, että kun pystyy ihan niinku, varsinkin kun tulin ulos kaapista, että kun oli alkuun vähän varovainen, että uskaltaako, että kuinka paljon se niin leimaa. Kun mä voin kertoa oppilaille, että hei, että mullakin on ADHD, niin sitten he on heti silleen, hei, mulla on vähän samanlaisia. Sitten sillä tavalla mä myös ymmärrän niitä oppilaita. Mä ymmärrän sen, että asiat unohtuu, mä ymmärrän sen, että asiat jää kesken. Kerroin jo keväällä sitten uudelleen rehtorille, että hei, että mulla on sitten ADHD, että minä sähellän, unohdan, sekoilen, että mä en tee sitä siksi, että mä ei kiinnosta, vaan siksi, että mä ihan aidosti saatan unohtaa jonkun tosi tärkeän asian, että minä olen kuitenkin unohtanut vastasyntyneen lapsen kauppaan joskus 14 vuotta sitten. Se ihan eka tavoite on se, että tuut vaan paikalle. Ja sitten kun se onnistuu, niin sitten iloitaan sitä. Ja sitten sen jälkeen otetaan seuraava tavoite, että oot vaikka koulussa puoli tuntia. Ja sitten kun se onnistuu, niin sitten voidaan ottaa seuraava tavoite, että saat tehtyä vaikka pari tehtävää, kun sä oot täällä paikalla. Nimenomaan niin pienin askelin, että ei tule semmoista epäonnistumista. Myötätuntoa, että hei, että nyt ei mennyt ihan niin kuin putkeen tämä homma. Mitähän me voitaisiin tehdä, että ensi kerralla sä vaikka huomasit etukäteen, että ei ehkä kannata sytyttää käsidesiä koulun lattialla palamaan. Ja tämä on ihan tosi tarina. Voit kuvitella, miten ikävät seuraukset sellaisesta sitten tulee. Että ensinnäkin kaikki tulee huutaa sulle. Ensiksi koulun henkilöt huutaa sulle ja sitten huudetaan vielä vähän kotona lisää. Ja niin sitten se, että osoittaisikin sitä myötätuntoa, että hei, että kyllä sä teit väärin, kyllä, että tämmöinen ei ole sallittua. Mutta se, että miten voitaisiin ensi kerralla tehdä silleen, että sä et ihan näin äkillisesti toimisi. Morjesta ja tervetuloa OPE-klubiin. Mä olen Tuomas Kaukoranta ja mä toimin OPE-klubin isäntänä sekä sisäänheittäjänä. Ja mä haluan toivottaa sydämellisesti tervetulleeksi kaikki, jotka on kiinnostuneita avoimesta rehellisestä keskustelusta, mikä liittyy koulutusalaan, opetusalaan ylipäätään, meidän suomalaiseen koulutusjärjestelmään, opettajuuteen, opettajan toimenkuvaan sekä ylipäätään kaikenlaiseen asiaan, mikä liittyy ihmisen oppimiseen. Ja tässä jaksossa mulla on vieraana Ilona Ruis. Hän on yläkoulun erityisluokan opettaja ja väitöskirjatutkija tuolla Helsingin yliopistossa. Ja tänään meillä on erityisen mielenkiintoinen aihe, sillä me keskustellaan opettajan ADHD:stä. Miten se ilmenee, miten se mahdollisesti vaikuttaa ihan normaali arkeen ja miten se mahdollisesti vaikuttaa opettajan arjen työhön. Toivottavasti tämä keskustelu on teidän mielestä mielenkiintoista. Mun mielestä se ainakin oli. Okei, no sä oot Ilona oikein ystävällisesti ja urheasti lupautunut mulle ja meille tulla kertomaan, että mitä se on, jos on opettaja ja jos on opettaja, kenellä on ADHD. Niin haluaisitko aluksi vaikka vähän silleen nopeasti kuvailla, että mikä se ADHD nyt on? Mehän tiedetään, että se on niin kuin tämmöinen tarkkaavaisuus ja hyperaktiivisuus, häiriö, haaste, ongelma, mutta mitä se ehkä niin kuin silleen käytännön tasolla on? No, käytännön tasolla. Aloitin erityisopettajan hommat vuotta vaille valmiina luokanopettajana ja huomasin heti alkuunsa, että kaikki jutut, mitä mun oppilailla on, niin sopii hyvin itseeni. Eli kun mä tein niille kaikki toiminnanohjauskortteja, niin totesin, että hei, mäkin hyötyisin tällaisista ja säädän ja sählään, sekoilen, unohtelen ja
Ja saan itselleni sitten niin kuin työni puolesta kaiken maailman vaikeuksia siksi, että säädän ja sählään. Ja sitten on kaikki kummallisia tilanteita, että istutaan vanhempien kanssa pöydän ääressä odottamassa tai muita virkamiehiä paikalla, jotka ei sitten koskaan tuu. Ja sitten on silleen, että onkohan mä unohtanut soittaa jollekin. Tai onko tästä sovittu tai eikö ole sovittu. Ja omasta mielestäni on kyllä sopinut, mutta koska kukaan ketään ei saa kiinni, niin sitten ei koskaan selvinnyt, että mikä juttu se on. Mutta tällaisia sattuu kaikille joskus. Mutta sitten kun niitä rupeaa sattua niin kuin useasti saman ihmisen kanssa, sitten yhdistävä tekijä on se ihminen. Ja silleen se näkyy ja siitä sitten lääkäriin, että mulla on ehkä ADHD ja lääkäri kysyy yhden kysymyksen, että miten pärjäsit koulussa ja mä sanoin, että ihan hyvin ja sitten lääkäri totesi, että ei sulla ole ADHDta. No niin. Ja ei siinä mitään, mutta siitä sitten meni sitten ehkä vuosi, kun totesin, että kyllä tämä on. Ja meni sitten uudelle lääkärille, mutta se olikin sitten semmoinen sisääntulo myöhässä ja 2 lasta kainalossa ja hirveä hässäkkää puhetulvasta ei tullut loppua, niin se lääkäri sitten jo uskoi, että mulla saattaa olla jotain ongelmia. Ja että se on ehkä se ydin, että säätäminen, sählääminen ja sitten erinäiset sitten ongelmat, jotka sitten niistä johtuu. Ja ehkä semmoinen, mikä niinku isoin juttu on se, että mistä näistä yleensä puhutaan, se, että jotta voi saada diagnoosin, niin kaiken tämän pitää haitata elämää. Joo, mä meinasin just kysyä tuossa noin, että se periaatteessa meidän kaikkien semmoisen arkikokemuksen myötä, niin eihän se missään nimessä voi olla niin, että jos oot pärjännyt koulussa, niin sulla ei voi olla ADHD:ta, vaan just tämä, niin kuin sanoit, että jos on keksinyt semmoisia selviytymismekanismeja tai toimintatapoja, työkaluja, jonka avulla sitä pystyy niin kuin hallinnoimaan jollain tavalla, että, niin kuin, että se ei haittaa omaa elämää niin paljon, että selviät omasta elämästä, niin aivan hyvin hän pystyy koulussakin pärjätä hyvin. Kyllä. Ja sitten myös se, että minä tykkään opiskella, minä tykkään oppia uusia asioita, olen utelias ja kiinnostun kaikesta, joten mulle riitti se, että mä oon paikalla, niin kaikki vaan jotenkin imeytyi itseen ja sitten aina koetta ennen niin kuin välkällä vähän katsottiin, että mitä se alueella olikaan. Sitten pärjättiin kokeessa ja sitten pärjättiin koulussa, että sitten kun vielä kyllä mä silloin joskus, kun mä siellä tutkimuksessa kävin, niin ilmoitin myös tämän, että kyllä, mulla on hyvät paperit koulusta, mutta se ei johdu siitä, että mä olisin kauhean keskittynyt opiskelija, vaan siitä, että mulle riitti se, että mä oon paikalla ja mua kiinnostaa. Niin. Voisi ehkä lähteä, kun tietysti ADHD on varmasti monenlaisia ja sitten ehkä voidaan katsoa, onko ADD ja ADHD keskenään miten erilaisia, vai onko se vaan semmoinen ikään kuin jatkumo. Mutta just toi, että mullakin on jotain tuttavia ja sitten aina välillä ihan niin kuin omia opiskelijoita, että aivan selkeästi, joko heillä on siis ADHD-diagnoosi tai selkeästi ei ole, mutta niin kuin se käyttäytyminen muuten vaikuttaisi siltä. Mutta samaan aikaan sellaiset asiat, mitkä heitä kiinnostaa, skeittaaminen, kitaran soitto, mitä ikinä se onkaan, niin ne voi uppoutua ihan niin kuin tunneiksi. Ja että niin kuin keskittymisen häiriöstä ei ole häivääkään. Niin onko tämä sellainen, että se ei ole vielä ADHDta, vai onko tämä vaan tämmöinen niin kuin, ikään kuin tavan kansalaisen, kun mä oon miettinyt silleen, että nehän kaksi menee vähän niin kuin ristiriitaisesti. Että onko se, voiko olla ADHD, joka pystyy sitten niin kuin henkilö, joka pystyy keskittymään tosi hyvin joihinkin asioihin, mikä heitä kiinnostaa? Kyllä. Mä virallisesti nyt en tiedä, miten se menee, mutta itse olen ajatellut sen niin päin, että kyseessähän on häiriö tarkkaavuuden suuntaamisessa. Ja se näkyy sit myös siinä, että keskittyy epäolennaisuuksiin, että mullakin saattaa olla käppä ihan kaos ja sitten mä rupean jyssää jotain ovenkarmeja, kun niissä on jotain tummentuvaa tai rupean maalaamaan ovenkarmeja, että näinkin on tehnyt, että täällä olisi vaikka mitä kaikkea 100 kertaa järkevämpää siivottavaa, niin mä käyn kaivaa jostain kaapin pohjalta valkoista maalia ja rupean maalaamaan ovenkarmeja, kun se on kiva sitten, kun on valkoiset. Tai sitten just sitä, että jos on joku asia, joka kiinnostaa ihan valtavasti, niin sitten ylikeskittyy, eli uppoutuu ihan kaikkea, enää näe eikä kuule, mitä ympärillä tapahtuu.
Että tavallaan se, että kun on vaikea säädellä sitä omaa tarkkaavuuttaan ja vaikea priorisoida, niin sitten se tuleekin siinä. Sitten se tarkkaavuuden pulma. Joo, eli hyperaktiivisuus on taas sitten ehkä enemmänkin sitä perinteistä keskittymiskyvyttömyyttä, että kun ei pysy paikallaan ja ajatukset säntäilee ja sitten hei, tuolla on orava ja sitten lähdetäänkin sinne, niin se on sitten ehkä se, mitä nyt perinteisesti ajatellaan ADHD:ksi, että kun se oikeasti sit sitä, että ei vaan pysty keskittyä tai pysty olemaan tarkkaavainen, niin että sitten siinä on se ero. Nykyäänhän ADHD:ta ei enää eroteta ADD:stä, vaan yleisesti, että ADHD on sellainen kattotermi, jonka alle sitten kuuluu tämmöinen tarkkaamaton muoto, hyperaktiivinen muoto ja sitten on vielä sekamuoto, jos on sitten molempia piirteitä. Ja samasta syystä niin kuin minäkin sitten nykyään puhun vaan ADHD:stä, että vaikka mulla on diagnosoitu se tarkkaamaton muoto. Minähän en ole hyperaktiivinen, mutta hyperaktiivisuuteen kuuluu myös impulsiivisuus ja mä oon erittäin impulsiivinen. Niin, eli voi olla siis, tässä ADHD:n alla voi olla siis impulsiivinen olematta hyperaktiivinen, kun ne tuntuu menevän tosi käsi kädessä usein. Joo, ja sitten muistaakseni se oli vielä silleen, että se diagnostisissa kriteereissä on tosiaan 3 niin kuin tämmöistä alakäsitettä, tai siis tämmöisen ADHD:n alakäsitettä, jossa on se tarkkaavuus, hyperaktiivisuus ja impulsiivisuus. Ja sitten näiden niin kuin yhteispistemäärä sitten ratkaisee sen, että onko ADHD ja minkä muotoinen ADHD. Sitten tälle opettajan näkökulmasta tämä on ihan sama, niin kuin mikä se on se muoto. Että sillä on nyt lähinnä merkitystä, että miten se näkyy siellä arjessa. Joo. Ja noin. Miten niin kuin, jos ajatellaan, siis kyllä niin kuin opettaja tietysti luokassa huomaa erilaisia tarkkaavaisuushäiriöitä, mutta yleensä niin kuin ehkä kansankielessä se ADHD, niin kuin just sanoitkin, on näin hyperaktiivinen, impulsiivinen ja tälle, että ei vaan pysty keskittymään mihinkään koko ajan menossa. Niin mikä se on sitten se ADHD ilman sitä hyperaktiivisuuskomponenttia ja ehkä jopa niin kuin vähäisemmällä impulsiivisuudella? Miten se sitten ilmenee? No ne ihmiset on yleensä semmoisia haaveilijoita, uppoutuvat omiin ajatuksiinsa, eivät aiheuta hirveästi häiriötä, mutta sitten taas heillä saattaa mennä kaikki ohi, kun ei vaan niin pysty niin kuin suuntaamaan sitä tarkkaavuuttaan siihen asiaan, vaan sitten katoaa jonnekin omiin maailmoihinsa. Ja itse olen semmoinen, niin kuin tässäkin, minulla on täällä tämmöinen, mä tarvitsen aina jotain ohjeistoimintaa, koska muuten mä en pysty sitten niin kuin pysyä aiheessa, vaan sitten mullakin lähtee ajatukset harhailemaan, että vaikka moni luulee, että se on jotenkin epäkohteliasta tai ei kuuntele tai seuraa, niin mulla se on just toisinpäin, että jos mulla ei ole mitään oheistoimintaa, niin sitten mä en ainakaan seuraa. Kun mä en vaan pysty, mun lähtee ajatukset menee johonkin ihan muualle. Ja sitten taas tapahtuu, että mitä noi puhukaan ja mitähän tässä sanottiin. Ja kaikista kamalin tilanne on tietenkin sitten se, että no Ilona, mitä mieltä sä oot tästä? Ja sitten tosiaan, mistähän täällä edes puhuttiin. Joo. Mutta hei, haluaisin vähän niin kuin kuvata kun totta kai mä olen kuullut paljon tästä näin, että täytyy, ja nykyään silloin kun oli fidget spinnerit oli kova sana, niin eikö sitäkin ehdotettu tähän näin, ja en tiedä, se saattoi jopa toimiakin sitten, mutta just tämmöistä niin kuin pientä piirtelyä tai neulomista tai mitä ikinä pallonpuristelu se onkaan, niin mikä siinä on se niin kuin idea, koska niin kuin mä en ilmeisestikään ole sitten ADHD-ihminen, kun mä en ihan niin kuin pysty ymmärtämään, mutta sitten toisaalta mulla on myös paljon niin kuin tuttavia, joilla ei välttämättä ole diagnosoitu, mutta sitten esimerkiksi just neulominen, tosi monillahan on, että neulominen auttaa. Niin, mikä siinä on se, onko sulla mitään tämmöistä tieteellistä tietoa tai sitten niin kuin kokemusperäistä, että miksi se toimii niin? Tieteellistä tietoa ei ole, mutta kokemuksellisesti voin sanoa, että niin kuin mäkin sanoin, että mä kutsun sitä oheistoiminnaksi. Et kunhan se on semmoista, mikä ei vaadi sillä tavalla niin kuin ajattelua, koska jos mä rupean ajattelemaan jotain hirveästi, jos mä vaikka rupeaisin kirjoittaa jotain,
niin en mä silloin pysty kuulemaan, mitä joku toinen sanoo. Mutta sitten jos mä vaan piirtelen jotain random-kuvioita, tai sitten on yksi kännykkäpeli, mitä mä pelaan, Heyday, josta voisi kuvitella, että se vaatii ajattelua, mutta se on vaan semmoista, että mä vaan klikkailen ja siellä niin kuin menemään samaan aikaan, kun mä kuuntelen, mitä ympärillä tapahtuu. Okay. Niin sitten, tietenkin sitten se, että joskus on sitten esimerkiksi hyödyllisempää sitten, että on se, että vaikka se kynä, että sitten mä vaikka kirjoittaa ylös vaikka, että hei, tästä on tommoinen juttu, että mä haluan palata tähän vielä. Niin sitten kirjoittaa jonkun sanan ylös ja sitten tulee vaikka myöhemmin vaikka jotain kysyttävää, niin sitten aina mulla on tuossa toi sana, että se tarkoitti tätä, eli mulla on kysyttävää. Voiko se liittyä jotenkin siihen niin kuin tarkkaavaisuuden suuntaamiseen, niin kuin että kun sulla on jo joku aktiviteetti, mikä vaatii vähän semmoista jotain fyysistä, niin sitten sä pystyt niin kuin ikään kuin määräämään sen tarkkaavaisuuden suuntautumaan siihen asiaan, mikä on käsillä. Mutta sitten jos sulla ei ole sitä, niin tavallaan että se joka tapauksessa tulee 2 tai 3 jako, niin sitten jos sen niin kuin silleen jo valikoi ikään kuin harmittoman yhden vaihtoehdon siihen. Et jos sitä ei valikoi, niin sitten niin kuin sä sanoit, niin ajatukset lähtee juokseen. Kuulostaako tommoinen jotenkin järkevältä? Joo, mä en tiedä, onko se määräämistä, mutta se on ehkä semmoinen, minkä on huomannut toimivaksi, että kun mä teen näin, mä pystyn kuulemaan ja ymmärtämään ja sisäistämään, mitä puhutaan. Jos ei ole, niin sitten mä oon omissa maailmoissani enkä kuule, enkä ymmärrä, enkä sisäistä. Mutta sitten on esimerkiksi, vaikka mullakin on oppilaita, jotka on tosi niin kuin hyperaktiivisia, että on tosi vaikea pelkästään vaan istua paikallaan, niin he tarvitsevat jotain fyysistä, joka on tavallaan korvaa sen liikkumistarpeen. Sitten ostin ulkomailta rukousnauhoja, joista otan ristit pois, mutta se on ihan älyttömän kiva, kun fidgettien huono puoli on se, tai ainakin nämä fidget-spinnerit, että sitten se meneekin sit silleen, että niillä aletaan leikkimään, jolloin keskitytään siihen leikkimiseen. Mutta sitten esimerkiksi rukousnauha on aika kiva, koska sillä pystyy sitten tekemään semmoista, niin kuin, että sä siirtelet niitä helmiä vaan ja pyörittelet sitä niin kuin nauhaa sun käsissä. Siitä ei lähde hirveästi ääntä. Okei, sitäkin voi niin kuin tälleen tehdä ja heittää jonnekin, mutta toivon, katsotaan toimiiko se. Mä oon aina koittanut jotain, sitten on kuminauhoja ja sinitarra, mutta mun sinitarra teki ällöttävää. Joo. Ja kyllähän se on lähtökohtaisesti rukousnauha jotenkin rauhallisempi kuin fidget spinneri. Niin sitten mä ajattelin, että pakko niinku testata, että me itse kun sen ostin itselleen, huomasin, että on kiva niinku vaan olla vaan, ja sitten vaan siinä samalla sit vaan niinku näpelöisit niitä helmiä, että kaikki ei siitä tykkää. Sitten on olemassa esimerkiksi semmoisia, mistä mä oon kanssa tykännyt, sormuksia, jotka pyörii. Että sulla on se niin sormus sormessa ja sitten sä voit tehdä silleen niin kuin näin ja sitten se tavallaan että se sormus on semmoinen 2-kerroksinen, että se ulompi kerros on se pyörvä. Niin se on vähän niin kuin laakeri niin kuin mekaanisissa jutuissa. Joo, pyöritellä, sille vaan vähän vauhtia, mutta se ei tavallaan se sitten ole niin vauhdikas kuin se fidget spinneri, joka on kyllä tosi kiva, se on hieno idea, mutta sitten se meni siihen helposti, että sitten siitä lähtee ensinnäkin ääntä, kun sitä pyörittää, siitä lähtee semmoinen ääni, niin sitten luokkatilanteessa, niin sitten se aiheuttaa taas muille häiriötä. Tämä on kyllä, niin kuin, tämä ei varsinaisesti ole välttämättä niin kuin uusi juttu meille opettajille, niin kuin kaikkihan tämän kanssa jossain määrin joutuu työskentelemään ja se on niin kuin arkipäivää, mutta se en mä ainakaan välttämättä sitä niin kuin jatkuvalla syötöllä kokonaisvaltaisesti muista, koska mä en ole erityisopettaja, että niin kuin mä en jatkuvasti sitä kohtaa sillä tavalla, että se on kyllä tosi tärkeä huomioida ja muistaa, että niin kuin pienillä asioilla pystyy ehkä niin kuin auttamaan sitä tilannetta oppilaalla tai opiskelijalla. Kyllä. Et varsinkin kun on tuollaisia juhlatilaisuuksia, missä odotetaan, että ollaan paikallaan ja hiljaa, niin silloin olisi kiva, että niille oppilaille olisi jotain tarjota sellaista, mikä auttaa olemaan paikallaan ja hiljaa. Et yleensä toki me saa valita sitten, meidän koulussa ainakin ollaan saatu valita, että istutaan takana, koska silloin myös kun sä näet kaiken, ei ole tarvetta pyöriä ympäri, että näkee mitä takana tapahtuu, kun takana ei ole ketään. Tai sitten on ollut sellainenkin oppilas, jolle sekään ei ole riittänyt, niin hänen kanssa ollaan sitten seisottu
uloskäynnin läheisyydessä, että sitten kun rupeaa tulee semmoinen olo, että nyt mä en pysty enää yhtään olemaan tässä, niin sitten voi lähteä, mutta ollaan kuitenkin sen verran, mitä pystytään, koska sitten semmoinen niin kuin altistaminen on ihan hyvä asia, että voi vähän niin kuin omien voimien puitteissa harjoitella sitä semmoista, koska jokainen meistä joutuu jossain kohtaa olemaan hiljaa ja paikallaan, niin sitten tavallaan se, että ei kannata vältellä sitä viimeiseen asti, vaan sitten harjoitella sitä olemista. Joo, mulla tuli just mieleen tuossa, että kun on näitä hyperaktiivisia opiskelijoita, jotka saattaa tarvita vähän niin kuin isompaakin liikettä, niin voisin kuvitella, että ainakin vanhalta kansalta tai ei opettajilta tai joltakin, niin voisi tulla semmoista sit niin kuin paheksuvaa kommenttia, että no tarviiko siellä luokassa nyt olla jotain tikapuita tai puolapuita, ja tarviiko siellä nyt olla tuommoisia, että kyllähän sitä nyt ennenkin on pärjätty, niin se niin toi oli hyvä pointti, mitä sä just sanoit, että vaikka näitä tarjotaan, niin se ei tarkoita sitä, etteikö pitäisi opetella olemaan jotenkin, niin kuin, mitä voisi sanoa ehkä yleisesti hyväksyttyjen normien mukaisesti, että kun yhteiskunnan tai elämässä tulee kuitenkin vastaan niitä epämiellyttäviä seisomistilamenteita tai jonkun niin kuin puuduttavia asioita, että jotain pitää pitkän aikaa tehdä. Niin. Kyllä. Mites sä aikaisemmin puhuit näistä vähän haaveilevista ADHD-tyypeistä, niin miten sitten jos ajatellaan perinteinen tämmöinen niin kuin hajamielisyys, yleensä se on yhdistetty kuin hajamielinen professori, mutta niin kuin, onko se silleen, että tämmöisen perinteisen hajamielisyydenkin taustalla saattaa olla ollut diagnosoimaton ADHD, vai onko se silleen, että se on sitten semmoinen niin kuin unelmointi ja muihin maailmoihin uppoaminen, se on kuitenkin sitten vähän eri asia? Jaa, en osaa, siis varmasti osa selittyy sillä, koska jos ajatellaan, että nykyään diagnosoidaan enemmän ihmisiä, mutta kuitenkin muistan lukeneeni, että se ei kuitenkaan ole sillä tavalla lisääntynyt ihmisissä tämä oirekuva, vaan että aina on ollut lapsia, jotka eivät pysy paikallansa. Meillä on esimerkiksi meidän tunnettu tarina Eemeli, niin eihän se mikään silleen uusi juttu ole, vaan se, että nyt se on osataan nimetä. Ja samalla tavalla sitten taas ne, jotka on ihan pihalla kaikesta eikä tunnu oikein pääsevän mihinkään mukaan, niin sitten ehkä he on just sitten niitä, jotka myös kuuluvat siihen oirekuvaan, mutta koska ei aiheuta häiriöitä, niin ei sillä tavalla kiinnitä huomiota ja sitten pääsee vaan jotenkin niin kuin sitten seilailemaan koulupolkunsa eikä elämänsäkin läpi ilman, että kukaan tajuu, että siellä olisikin jotain, mitä voi kuntouttaa. Ja tietystihän meidän ympäröivä yhteiskunta on muuttunut, että mitä vähemmän tätä niin kuin tämmöistä suorittavaa toiminnallista työtä ja tekemistä on ja mitä vähemmän lapsetkin seikkailee metsissä ja tälleen näin, niin, ja enemmän tarvii olla vaan hiljaa keskittyä, lukea, opiskella, niin ja myös niin kuin työelämässä ollaan sitten koneen päätteen äärellä ja näin. Se varmasti niin kuin se samakin määrä sitten oireilee ihan eri tavalla, kuin aikaisemmin pystyi purkamaan ne asiat johonkin muuhun. Niin, kyllä. Ja tuossa on tietysti vielä semmoinen, ehkä mä voisin sun mielipiteen saada ja yritän, että itse en lähde saippua boksin päälle julistamaan, mutta nämä mobiililaitteet ja niin kuin älykännykät totta kai, mutta etenkin niin kuin sovellukset ja pelit ja tällaiset näin, niin mä oon verrattain vakuuttunut, että ne myös niin kuin lisää sitä niin kuin oirekuvaa. Ja sehän on niin kuin se äärimmäisen lyhyt keskittyminen, mitä niin kuin TikTokit sun muut ruokkii, niin sehän menee ihan yksi yhteen ton ADHD-tyyppisen keskittymisen kanssa. Niin onko tässä sun mielestä mitään perää, vai onko se vaan, että meillä on aina ollut saman verran ADHD-ihmisiä? No siis, mulla ei siis tuosta ihan tietoa ole, siis en ainakaan muista, että olisi kyllä minun noista lue, jos vastaan tulee, mutta siis onhan siis sitä määrä ymmärtääkseni lisääntynyt, mutta selitys ei ole se, että ADHD on lisääntynyt, vaan just tämä yhteiskunta ja semmoinen, niin kuin, ja Suomi, nythän siitä lapsia-asiavaltuutettuhan puhuu just siitä
tietynlaisesta vihamielisestä suhtautumisesta lapsiin, että kun lasten pitäisi olla hiljaa ja paikallaan ja olla aiheuttamatta mitään häiriötä, ja sitten semmoinen lapselle omainen käytös, niin kuin liikkuminen ja metelöiminen, niin sitä pidetään niin kuin huonona asiana, vaikka se on ihan niin kuin kaikille lapsille normaalia käytöstä niin kuin olla pilkas ja äänekäs. Mutta noihin kännyköihinhän se, että sitähän on niin kuin todettu, että se on haitallista aivojen kehitykselle ja vaikuttaa moniin asioihin. Ja just tämmöinen just, että se on oikeastaan aika kauheata katsoa ja huomaa itsessäkin sen, että kun ei jaksa katsoa mitään niin kuin pari sekuntia pitempään. Se on aika kauheata, miten nopeasti niin kuin selaa sitä TikTokia tai Snappia tai jotain, että se katsot puoli sekuntia jotain tylsä seuraava. Niin kyllähän sen on väkisinkin tehtävä jotain sinne aivoille. Se semmoinen jatkuva muutos ja se semmoinen, että jos haluat, että joku jää kattoa sitä, niin siinä pitää heti sen ensimmäisen sekunnin aikana tulla joku aivo tämmöinen räjäytys, dopamiini, joku niin kuin juttu, joka sitten herättää sen mielenkiinnon, että hei, mikä juttu tämä, että mä haluan nähdä sen toisenkin sekunti. Niin. Ja nyt puhutaan kuitenkin sekunneista. Joo, että se on aika niin kuin hirveetä, että onko sitten joku ihme, ettei jaksa niin kuin lukea jotain kirjoja, koska et sä saa kirjoista sitä samaa välitöntä palkkiota sun aivoille, kuin jos sä katot jonkun tosi hyvän vauhdikkaan videon. Niin. Ja tietyllä tavalla niin kuin, just tuossa yhden verran kanssa puhuttiin niin kuin lukemisen kehityksestä ja mitä se on niin kuin lukutaito ja oppimitulokset on mennyt alaspäin, niin se pitäisi niin kuin oikeasti huomioida ihan niin kuin koulutuksen tasolla, että siis ja sehän on tietysti huomioitu, mutta aina välillä tuntuu, että etenkin jos on hirveän niin kuin teknologiapositiivisia ihmisiä, niin sitten ajatellaan silleen, että, no, että nykyaikahan nyt vaatii tätä ja meidän pitää, niin kuin, mikä se onkaan, edutainment vai mikä se on se niin kuin termi, että jossain muualla maailmassa niin kuin, se on mennyt aika hirveyksiin jo, että se pitää olla nimenomaan lasten ehdoilla tosi kivaa aina se oppiminen, ja koska sitten niin kuin siinä vähän tylsän puskeessa lukemisessakin, niin se opettaa jotain aivan muita asioita, jotka on ihan älyttömän tärkeitä sitten niin kuin elämän kannalta. Pitäisi jotenkin pitää mielessä sekin. Kyllä. Ja minäkin sitä yritän aina välillä sanoa, että tylsyyttä pitää opetella, koska esimerkiksi oppiminenhan on viime kädessä aika tylsää. Että sä et voi oppia tai syvällisesti, sä et voi perehtyä johonkin asiaan syvällisesti ilman, että sä istut alas ja niin kuin paneudut siihen asiaan ja luet tekstiä ja kirjoitat, ajattelet ja pysähdyt sen asian äärelle. Että ethän sä voi niin kuin sisäistää jotain vaikeita, monimutkaisia asioita sillä, että sä katsot jonkun 5 sekunnin videon. Joo, se on kyllä ihan totta. Että ja sitten mietin sitä aivoja kanssa, että miten niin ne aivot, evoluutio tapahtuu hyvin hitaasti, että tämä meidän niin kuin siirtyminen tähän internetin ja kaiken maailman pimpainten yhteiskuntaan, niin eihän aivot pysy perässä. Sen verran vielä itsekin, kun kuitenkin TikTokia aina silloin tällöin katselen, ja sieltä itse asiassa oppii tosi paljon, ja nimenomaan on ollut jossain vaiheessa tuli sitä, että hirveästi oli ADHD-ihmisiä ja kaikenlaisia erilaisia, niin kuin, mitä se onkaan, neuroepätyypillisiä, eikö se nyt on se virallinen tämmöinen nimitys, niin se on tosi mielenkiintoista nähdä siihen niin kuin maailmaan sisälle, että kun he itse ne nuoret kertoo, että minkälaista, ja jotkut vanhemmatkin aikuisetkin siellä kertoo, minkälaisia ne oireet on. Mutta mitä mieltä tämä on tuonut mukanaan sitten sellaisen myös, että varsinkin tuolta Amerikasta, niin varmaan se on Suomessakin jo, tai ainakin tulossa, että siitä ADHDsta ja muista jutuista tulee ikään kuin identiteetti, että se on niin kuin ikään kuin se sun juttu, ja kaikkea katsotaan se ADHD-lasien läpi, niin oletko sä kohdannut nuorten kohdalla tällaista? Onko tämä tuttu ilmiö ja mitä mieltä sä olisit niin kuin tällaisesta? Se lähtökohta on positiivinen, mutta että voiko, niin.
No mä en ehkä ihan noin osta, mutta kyllähän sen näkee vähän semmoisena, että no, kun mulla on tää, niin en mä voi sitä, tai kun mulla on tää, niin mun on väkisinkin. Että se on vähän semmoista fixed mindsettiä. Joo. Että sitten ei päästä niinku sen, että joo, sun on vaikea keskittyä, mutta ei se tarkoita sitä, että sä et vois harjoitella sitä keskittymistä. Tai joo, mä ymmärrän, että tämä lukeminen on työlästä, mutta on olemassa keinoja, että sä voit palastella sen luettavan silleen, että sä pystyt siihen. En minäkään niinku mitenkään nauti mistään tenttikirjoista. Ja päinvastoin munhan ihan siis todella vaikea lukea mitään tenttikirjoja. Mä jaksan lukea mielenkiintoisia asioita vaikka kuinka, mutta sitten jos jotain erityisopettajaopinnoissa, kun piti opiskella jotain ihme erilaisia ääntämisiä ja missä se kieli on missäkin kohtaa. Ja niillä oli kaikilla jotkut kummalliset nimet. Mä muistan vaan tremulantin, vaan sitä R-äänne. Mutta se just, että tentti meni surkeasti. Mä en vaan saanut niitä päähän, vaikka mä yritin kyllä opetella niitä. Mutta oli se mun mielestä myös ihan tolkuttoman tylsääkin. Joo. Mutta sitten just, että kaiken voi palastella sellaiseksi, että pystyy. Niin. Että sitä varten me opettajat ollaan, erityisopettajat ollaan. Sehän on se meidän työ, että me autetaan sitä oppilasta niin kuin löytämään keinot, suoriutumaan niistä opinnoista silleen, että se oma häiriö tai muu oppimisen vaikeuttaja, niin sitten en halua sanoa estettä, koska este estää, mutta siis jos on vaikeaa suoriutua jostain asiasta, niin sitten se, että miten sä pystyt hoitamaan sen omalla tavallasi sitten odotetusti tai edes hyväksytysti. Joo, eli tavallaan, toi oli hyvä, kun sanoit toi fixed mindset, että niin kuin ajatellaan, että kun on tämä näin, niin ei tästä nyt mihinkään voi enää muuttua. Ja mäkin olen itse kohdannut ihan samanlaisesti, että sitä ikään kuin käytetään vähän niin kuin tekosyynä, että no kun mulla nyt on tämä, niin enhän mä nyt sitten kuitenkaan. Ja sitten jos ajattelee taas positiivisuuden kautta, mitä mä tarkoitin, että varsinkin Amerikassa on, että ADHD tai dysleksia on niin kuin supervoima, että niin kuin se auttaa näkemään sellaisia perspektiivejä, mitä niin kuin tämmöinen neurotyypillinen ihminen ei näe. Ja toihan on siis tosi voimaannuttava ja hyvä idea, mutta siinäkin on kuitenkin se niin kuin fixed mindset, että ikään kuin, että minä olen ADHD tai semmoinen, että se, joo, musta tuntuu vähän ongelmalliselta, vaikka siinä on niin kuin positiiviset tarkoitusperät. On. Se toi Erja Sandberg, hän siitä aika paljon, hän on siis tämmöinen ADHD-asiantuntija, niin puhuu paljon siitä vahvuusperustaisesta, mutta just se, että se olisi niinku semmoinen, että ei näe sitä semmoisena niinku elämän estäjänä, vaan mahdollistajana. Että sitten kun mäkin aina välillä, kun on huonoja päiviä, kun tuntuu, että mikä ei suu ja kumpa olisi normaalit aivot, niin sitten koittaa sitten lohduttaa itseensä, että no joo, onhan näin ja näin ja näin. Nämähän on niitä juttuja, mitkä sitten taas tekee siitä niinku kivaa. Että se on niinku hyvä asia, että mä en ole kauhean tylsä tyyppi, koska mä jaksan aina innostua kaikesta uudesta, enkä jämäydy paikoilleen ja on seikkailumielinen. Ja se, että niin kuin esimerkiksi mä koko ajan kehitän sitä omaa opetusta, niin että mä en koskaan jää jumiin siihen, että no nyt mulla on hyvät systeemit, nyt vedetään tällaiset seuraavat 20 vuotta, vaan että koko ajan mä koitan keksiä jotain uutta ja myös ihan itseäkin varten, koska puolisin tyylisyyteen, jos mun pitäisi vetää samalla systeemillä seuraavat 20 vuotta, mutta myös oppilaille se on kiva, että opettaja jaksaa aina innostua uudelleen ja eri asioista ja kiinnostuu heidän asioistaan, että minä istun oppilaan kanssa, kun hän on kertonut mulle mikä sen yhden pelin nimi nyt olikaan, niin tämmöinen siis nettiampumispeli, niin Fortnite olisiko? Ei ollut Fortnite, se oli se toinen, mutta ei vitsi, mä en muista sen nimeä. No, mutta joka tapauksessa niin hän sitten selitteli mulle sitten näitä, että kun tällä asialla pitää ampua tällaista kuvioa ja tällä tuollaista kuvioa, että sitten se ampuu suoraan. Ja sitten mä olin oikeasti kiinnostunut, oikeasti, että oikeasti, siis en mä tajunnut sitten. Ja sitten kävi itse kokeilemaan sitä peliä myös, mun mielestä se peli oli tylsä, mutta se, että sitten kun on ihan aidosti kiinnostunut niiden oppilaiden asioista, niin sitten sehän luo semmoista yhteyttä niihin oppilaisiin sitten, mitä
mitä voi olla muuten ehkä vaikea saada, että jos on semmoinen kaikkein pettynyt ja yhteiskuntaa ja aikuisiin pettynyt nuori, ja sitten saa vastaansa aikuisia, jota oikeasti kiinnostaa, että mitä sä ajattelet ja mitä sä teet ja mistä sä olet kiinnostunut. Että se näkyy, että se on ihan aito kiinnostus, eikä semmoinen, että minä nyt puhun sunkaan, kun on pakko. Joo. Niin sitten siinä kohtaa se on aika supervoima. Joo. Sitten on näitä just, että unohdat mennä lääkäriin tai oot myöhässä joka paikasta tai et taju, että johonkin asiaan pitää pyytää lupaa ja sitten siitä tulee sanomista. Tai sitten sitä, että mulla on aina kämppä kaauksessa. Se on ihan mitä mä teen, vaikka mä siivoisin aamusta iltaan, niin mulla on aina kämppä kaauksessa silti, että mä en tajua, että miten se on mahdollista. Että mä voin oikeasti siivota 10 tuntia putkea, silti missä ei näy mitään muutosta. Et sitten silloin tulee semmoinen, että mä en jaksa tätä, että miksi mä en voi olla vähän systemaattisempi. Oliko se tuossa oli aika hyvä semmoinen poikkileikkaus tuosta arjesta. Onko vielä jotain muuta, niin kuin lähinnä ehkä siitä näkökulmasta, että me ollaan nyt puhuttu hirveän paljon niin kuin haasteita, mitä se tuo tullessaan, ja sitten vähän käytiin läpi myös positiivisia juttuja, niin että opettajan työn kannalta, että niin kuin, ehkä se, että koska sä itse tiedät, miltä tietynlainen haasteellinen juttu tuntuu, niin koetko sä, että se auttaa jotenkin sun opiskelijoiden kanssa, että onko se myös sellaisia supervoimia, ja ehkä voisi vielä samaan sitten miettiä sellaisia, että mitä niin kuin hyviä työkaluja sä oot löytänyt, että jos on vaikka muita ADHDn omaavia, mahdollisesti diagnosoimattomia aikuisia, niin mitkä olisi hyviä sellaisia työkaluja, mitkä on sulle toiminut? No siis kyllähän mä niitä jakelen, mutta on siitä ihan valtavasti hyötyä minun työssäni, että kun pystyy ihan niin kuin, varsinkin kun tulin ulos kaapista, että kun oli alkuun vähän varovainen, että uskaltaako, että kuinka paljon se niin kuin leimaa, että sitten se on huomannut se, että kun kertoo kaikille, tämä nyt sitä huutele tuolla, mutta siis sanon, jos on niin kuin, esimerkiksi nytkin meillä tulee uusi rehtori, niin kerron jo keväällä sitten uudelle rehtorille, että hei, että mulla on sitten ADHD, että minä sähellän, unohdan, sekoilen, mutta mä en tee mitään siksi, että mä en piittaisi tai välittäisi. Se saattaa näyttää siltä ulospäin, että joku tärkeä asia jääkin tekemättä. Että mä en tee sitä siksi, että mä ei kiinnosta, vaan siksi, että mä ihan aidosti saatan unohtaa jonkun tosi tärkeän asian. Että minä olen kuitenkin unohtanut vastasyntyneen lapsen kauppaan joskus 14 vuotta sitten. Että mä oikeasti niin kuin lähdin kaupasta ulos ja sitten mä oon siellä ulkona silleen, että mitähän multa puuttuu, että mulla on sellainen tunne, että jotain jäi. Niin mä oon tosiaan unohtanut vastasyntyneen lapsen rattainensa kauppaan ja kävelin sieltä ihan tyytyväisenä ulos. Et kyse ei ole siitä, että ei olisi tärkeitä asioita, vaan siitä, että aivot ei vaan toimi niin kuin pitäisi. Ja sitten se just, että kun mulla saattaa olla, että mä teen jotain, ja joku häiriötekijä, se on yksi asia, mikä siihen liittyy, häiriöherkkyys, mikä liittynee sitten siihen impulsiivisuuteen. Mutta se, että mulla voi jäädä joku ihan autuasti kesken joku tosi tärkeä iso asia jostain pikkuhäiriöstä, koska sitten se tulee täältä näin, ja sitten mä unohdan sen, ja mä heti niin kuin lähden sinne, missä se häiriö niin on, ja unohdan kaiken sellaisena, ja sitten mä voin tulla seuraavan päivän, että miksi täällä on tälleen ja miksi täällä on tolleen. Voi ei, mä unohdin sen kokonaan. Ja mä en välttämättä edes tajua, että mistä on kyse, vaikka se olisi tärkeä asia. Mä oon vaan se, että miksi täällä on niin nämä tavarat tälleen. Sitten vaan se, että oh my god, mun piti palauttaa, kun tosi tärkeä juttu eilen, ja nyt ne on vieläkin tässä. Okei. Että sitten se on moninaista, mutta sitten sillä tavalla mä myös ymmärrän niitä oppilaita. Mä ymmärrän sen, että asiat unohtuu. Mä ymmärrän sen, että asiat jää kesken. Mä ymmärrän sen, että on tosi vaikeaa tehdä asioita, jotka ei voisi vähempää kiinnostaa. Et sitten samalla tavalla, kun mä voin kertoa oppilaille, että hei, että mullakin on ADHD, niin sitten he on heti silleen, hei, mulla on vähän samanlaisia. Tai jopa vanhemmille ja työkavereille. Että jossain kohtaa mä sitten päätin, että en mä niinku jaksa enää piilotella sitä, että kun se kuitenkin selittää vähän käytöstä ja olemista, että vaikka se ei ole hyväksyttävää, vaikka unohtaa, palauttaa joku tärkeä juttu määräaikaan mennessä,
Mutta se, että en mä jätä palauttamatta siksi, että mä olisin jotenkin piittaamaton, vaan siksi, että mä en vaan pystynyt. Sitten mä kuitenkin teen jatkuvasti töitä sen eteen, että asiat sujuisivat paremmin. Että mä en ole jäänyt siihen, no kun mulla on tämä ADHD, niin mä palataan aina kaiken myöhässä, vaan se, että mä oon tosi pahoillani, että mulla on tämä ADHD ja mä yritän keksiä keinoja, että mä en mokailisi tälleen. Mä en aina huomaa itsekään mokanneeni. Sehän tulee. Mitäs sä oot mieltä semmoisesta sitten, kun mä oon itsekin sanonut joillekin opiskelijoille, ja just vähän tuossa puhuttiinkin aikaisemmin, että kyllä tässä elämässä tulee vastaan semmoisia epämiellyttäviä juttuja ja semmoisia tylsiä asioita, ja sitä pitää harjoitella. Niin toimiiko ton kaltainen argumentaatio oikeastaan ikinä, koska se varmaan riippuu, miten se niinku sanoo, mutta silleen, että jos joku sanoo, että ei ole muistanut jotain, eikä ei pysty keskittymään, ja tuntuu tosi vaikealta nyt, että ei ole mutia, niin kuin sitä aina sanotaan, niin sitten jos sanoo, että opettajana, että no kyllä sitä pitää kuule harjoitella, niin onko se vähän semmoinen, että se ei välttämättä sitten ole paras? Onko se jotain muita tapoja, miten se viesti voisi saada perille? No, tämä on ehkä, mä oon tuossa opiskellut, kiitos työnantajan, niin neuropsykiatriseksi valmentajaksi, niin siellä niin tämä tietynlainen tämmöinen ratkaisukeskeisyys ja eteenpäin katsominen, että se, jos sanoo, että sitä pitää harjoitella, että sä voit tehdä noin, että sun pitää nyt harjoitella, että se sun rupeaa sujumaan, niin se on vähän sellainen nalkuttava. Että sen sijaan voi sitten esittää sellaisen niin, että hei, että miten me voitaisiin tehdä sellaista, että ensi kerralla onnistuisi. Että pohditaanko yhdessä sitä. Niin. Mikä auttaisi sua. Että seuraavalla, koska jos joku on jo myöhässä, niin se on jo myöhässä, sille ei enää mahda mitään. Niin. Mitä me tehdään ensi kerralla, että onnistuu. Joo. Ja just se, että lähdetään siitä, että onnistuu, ei sille, että vältellään mokaamista, vaan se, että hei, että millä tavalla me päästään hyvään lopputulokseen ensi kerralla. Ja näihin keskusteluihin kuuluu usein just se palastelu, niin kuin sä aikaisemminkin sanoit, että lähdetään niin kuin askel askeleelta yhdessä miettimään sitä. Niin. Kyllä, ja silleen me tehdään oppilaidenkin kanssa, että kun mulla on paljon niitä koulua käymättömiä nuoria, että ei me lähetä siitä, että heti ekana päivästä alkaen lähdetään täysinäiset koulupäivät. Että me otetaan niin kuin tavoitteeksi, että ihan eka tavoite on se, että tuut vaan paikalle. Ja sitten kun se onnistuu, niin sitten iloitaan sitä. Ja sitten sen jälkeen otetaan seuraava tavoite, että olet vaikka koulussa puoli tuntia tai tunnin. Ja sitten kun se onnistuu, niin sitten voidaan ottaa seuraava tavoite, että saat tehtyä vaikka pari tehtävää, kun sä oot täällä paikalla. Ja sitten sillä tavalla hyvin pikku ja nimenomaan niin pienin askelin, että ei tule semmoista epäonnistumista, koska kaikki haluaa onnistua ja kaikille tulee hyvä mieli onnistumisesta. Joo. Ja varsinkin, jos saa hyvää palautetta. Että ei se, että taas saat myöhässä, vaan se, että ihanaa, sä tulit paikalle. Joo. Niin, tai sitten just se, että hei, että ootko huomannut, että kun ennen sä tulit aina 10 kouluun, että nyt sä tuut jo 9:30 kouluun, että ihan mahtavaa. Mitäs sitten, että koulu alkaa 8? Mulla on kuitenkin matkalla sinne onnistumiseen. Niin just. Et se, ja sitten kun toinen saa tuollaista hyvää palautetta, niin suurin osa ihmisistä haluaa sitä myös sit lisääkin. Että hei, että mua kehuttiin, mä haluan, että mua kehutaan uudelleen. Että just tällä tavalla, ja varsinkin sitten, jos sä oot sellainen tämmöistä niin kuin ADHD-ihmisiä, että ne kyllä tietää, kun on mokannut, ne tietää, kun ei onnistu, ja ne on saaneet, varsinkin noin kuin tietyn tyyppiset oppilaatkin, niin ne on saanut niin paljon kuulla sitä kuraa kaikesta, että sitten se, että saisi välillä tai mielellään aina niin kuin myötätuntoa, että hei, että nyt ei mennyt ihan niin kuin putkeen tämä homma, että mä tiedän, että susta tuntuu tosi pahalta, että mitähän me voitaisiin tehdä, että ensi kerralla sä vaikka huomasit etukäteen, että ei ehkä kannata sytyttää käsidesiä koulun lattialla palamaan. Ja tämä on ihan tosi tarina, että just se, että kun ei ne etukäteen aina tajua, ja tämäkin liittyy siihen ADHD, että kun jos on niin semmoista impulsiivista välillä se toiminta, ettei sitä tule mietittyä, että no, jos me tästä sytytään tämän käsidesin tulee, niin mitä siitä sitten seuraa.
Että se on vaan se, että hei, että tuossa toi käsidesi, ja toi yksi sanoi mulle, että et uskalla sytyttää. No tietenkin uskallan. Ja sitten liekitetään koulun lattia. Ja sitten, no voit kuvitella, miten ikävät seuraukset sellaisesta sitten tulee. Että ensinnäkin kaikki tulee huutaa sulle. Ensiksi koulun henkilöt huutaa sulle ja sitten huudetaan vielä vähän kotona lisää. Ja en nyt tiedä huudetaanko, mutta se on aika tyypillistä, että kun tulee puhelu kotiin, että sun lapsi teki taas näin tai taas sun lapsi on mokannut, niin se huoltajahan kokee siitä hirveätä huonoa mieltä. Ja sitten tietenkin suuttuu sille lapselle, joka ei taaskaan käyttäytynyt niin kuin piti, niin siitä tulee hirveän negatiivisuuden kierre. Niin sitten se, että osoittaisikin sitä myötätuntoa, että hei, että kyllä sä teit väärin, kyllä, että tämmöinen ei ole sallittua, mutta se, että miten voitaisiin ensi kerralla tehdä silleen, että sä et ihan näin äkillisesti toimisi. Toi on kyllä... Ei hyvä, joo. Niin siis, meinasin vaan sanoa sitä, että ja tokihan tämä siis niin kuin pätee ihan kaikkiin opiskelijoihin, oli erilaisia tarkkailushäiriöitä tai ei, niin kuin parhaimpina päivinä itsekin tunnistaa, että kyllähän mä just noin toimin. Mutta sitten eihän aina opettajatkaan ole, ei ole parhaita mahdollisia päiviä, niin se on niin helppo jotenkin niin kuin ikään kuin vierähtää siihen ojaan, että nyt kun niin kuin pinnallisin puolin joku näyttää siltä, että sitä ei kiinnosta tai ei kunnioita tai ei yritä tai on vaan koko ajan puhelimella tai jotain, niin sitten se on niin kuin tosi helppo ryhtyä nalkuttamaan ja jotenkin jeesustelemaan siinä, että kun se on joka päivä tätä samaa, niin kuin sitten jos sen ottaisikin silleen ratkaisukeskeisesti ja sen empatian kautta, ei sillä, että sitä toimintaa hyväksyisi, mutta nimenomaan tolleen, kun sä kuvailit, niin se vaan auttaa kaikkia niin paljon. Se auttaa niin kuin, omaa luokkailmapiiriä, omaa oloa, omaa toimintaa, mutta se myös auttaa etenkin sitä opiskelijaa sitten oppimaan niitä toimivampia tapoja. Ja onhan minäkin koko elämäni kuullut omalta vanhemmaltani, että jos sä vaan joka päivä siivoisit vähän. Että kyllä sun sit siisti, kyllä sun huono sit siisti, mutta joka päivä vähän se, että nyt sun pitää tsempata. Niin sitten vaan se, että mä siivoan täällä joka päivä vähän se. Ei toimi. Ja se on tosi rasittavaa, että ainakin nyt itselläni tälleen, kun on vielä niin kuin oikeasti yritän tehdä jotain asialle. Että sitten, että se jotenkin se on tosi rasittavaa sit kuulla tämmöisiä, että niin, mutta kun sä et vaan teet tarpeeksi. Niin, ja sitten taas että Joo. Joo, toi onkin... Joo, ja se on oikeasti aika inhottavaa, että kun sä yrität ja silti joku tulee sanoa, että sä et yritä tarpeeksi. Joo. Ja toi oli periaatteessa niin kuin syy, minkä takia mä kysyin tätä näin, että onko jotain muita tapoja lähestyä tätä asiaa, kun se niin kuin, että vaikka siinä olisi niin kuin hyvää tarkoittava idea sillä puhujalla taustalla, mutta sitten kun se ei lähde empatian kautta, vaan se tulee silleen ylhäältä päin, ja varsinkin jos ei itsellä ole mitään epätyypillisyyksiä, että ei vaan niin kuin yksinkertaisesti pysty ymmärtämään sitä, niin se näyttäytyy helposti laiskuutena, jotenkin kykenemättömyytenä tai semmoisena mitä ikinä. Niin kuin, tossakin varmaan olisi tuommoinen kuin perussiivoushomma, niin sitten, että jos lähtee, että no hei, jos lähestyisi samalla tavalla kuin sä just kerroit opiskelijan kanssa, mutta hei, mitäs me voitaisiin lähteä katsoa, että mikä sun mielestä voisi toimia, tai voisiko tämä niin kuin sillä tavalla, että saman asian sanoo, mutta vaan eri tavalla, että en ikään kuin alhaalta päin eikä ylhäältä päin alas. Joo, ja siis se toimii tosi hyvin, ja se on ehkä myös semmoinen niin kuin asia, mitä niin soisi, että varsinkin kun opettaja on väsynyt, kun se työ on raskasta ja se on kuormittavaa, ja se on oikeasti, se on aidosti, se on niin ärsyttävää, kun olet tehnyt ja valmistellut ja suunnitellut ja kopioinut ja sä menet sinne tunnille ja sitten siellä niinku 25 oppilasta istuu kännykällä ja sitten kun sanot, että no niin, että nyt ne kännykät pois, että aloitetaan tunti, niin sitten sieltä ihan niinku muutama ehkä laittaa sen pois
sitten joutuu sanoa pari kertaa tiukasti ja rupeaa vänkää uhkailemaan ja muuta. Ja sitten kun merkkailet sinne Vilmaa sit heti ne, että kello on kännykkä kädessä, rupeaa valittamaan, että mä oon just laittamassa sen pois, että miten sä laitat sinne, että ota se pois sieltä. Ja no niin, näetkö mä laitoin se pois. Sitten ne ottaa ne niiden läppärinsä, aika monissa koulussa on läppärit, niin sitten ne rupeaa pelaamaan niillä. Ja se on niin turhauttavaa ja ärsyttävää. Ja sitten kun siellä on sitten ne muutamat, jotka sitten on, että no mun pitää lähteä vessaan ja mäkin lähden vessaan ja sitten joku tulee myöhässä. Ja se on niinku, eihän tietenkään kaikki oppitunnit ole tällaisia, mutta se on oikeasti tosi rasittavaa, että ei siinä varmaan hirveästi jaksa miettiä. Mutta mä oon itse huomannut sen, että kun on luopunut siitä semmoisesta kontrolloimisesta ja nalkuttamisesta, kyllä mäkin joskus nalkutan, mutta hyvin harvoin, niin itsekin pääsee helpommalla, koska mä oon ymmärtänyt sen, että loppujen lopuksi ei ole mun vastuulla. Jos se oppilas ei halua opiskella, niin sitten se ei opiskele. Se on sen ongelma. Ei mulla on vastuuta siitä. Mulla on vastuu opettamisesta ja oppimisen tuen tarjoamisesta. Ja sitten se, että jos mä lähden vääntämään se oppilaan kanssa, niin se ei ainakaan paranna tilannetta. Koska varsinkin ne yläkouluikäiset, että jos sä menet niille nalkuttaa, niin ne suuttuu. Niin. Mutta sitten taas, jos sä menet siihen, että hei, että miten olisi pari tehtävää, ja sitten joo, ei kiinnosta. No okei, no katsotaan sitten vähän päästä uudelleen. Ei se niin kun todistus tuu sieltä sitten yhtään sitten nopeasti, mutta se ehtii odottaa. Niillä on 18-vuotiaasti aikaa hoitaa se peruskoulu. Niin harva haluaa istua koulussa siihen asti. Ja sitten just tämä pilkkominen, että kun oppilaalle se on oikeasti se yksi semmoinen A4, jossa on hirveästi tekstiä ja pari kysymystä, niin se on ylivoimainen urakka. Niin sitten vaikka se, että no hei, mä nyt ympyröin täältä nämä palat, että tuosta palasta löytyy tuohon vastaus ja tuosta palasta tuohon vastaus, niin jos sä katsoisit sittenkin näin. Ja sitten onkin silleen, että hei, että mä voinkin tehdä ton, koska sitten se ei enää näytäkään niin ylivoimaisen vaikealta. Että silleen niin kuin pienin askelin ymmärtäväisesti, empaattisesti, ja siitä tulee itsellekin parempi mieli, kun joudun riitelemään koko ajan niiden oppilaiden kanssa. Jonkun mielestä se on sitä, että ei ole auktoriteettia, mutta mä taas ajattelen niin päin, että kaikesta huolimatta se on vaan työ, ja se on kaikesta huolimatta raskas työ, niin se, että miksi mä tekisin siitä vielä raskaampaa, kun mä voin olla tekemättä siitä. Ja toi oli hyvä, mä mietin just itse, että ainakin siis mulla tuli mieleen ja ylipäätään omassa päässä just tää tämmönen kahtia jaottelu, että tietyllä tavalla, jos ajattelee jotenkin, niin kuin mä aika usein sanoin, että kosmisella tasolla, niin minä opettajana aikuisena olen oikeassa, että näinhän se pitäisi tehdä. Mutta sitten sieltä voi siellä omassa luokassa, mäkin jossain vaiheessa alkuuraa, niin yritin niin kuin koko yhteiskunnan ongelmia vastaan taistella siellä omassa luokassa, niin ei siis siinä vaan väsyy ihan totaalisti. Kyllä, tavallaan, että nuorten ei pitäisi olla näin, niin kuin, että tällä tavalla pitäisi kasvattaa, eihän nyt tällä tavalla voi asennoitua ja eihän nyt näin voi olla. Ja, et siis niin kuin, mutta se ei ole vaan omassa, ja sitten siihen liittyy toi, mitä sä just sanoit, että sä oot vastuussa opettamisesta. Ja kyllähän me nyt tiedetään, ja toivottavasti nykyään kaikki tietää sen, että opettaminen ei ole niin kuin tiedon päähän kaatamista, vaan että se oppiminen tapahtuu aina siellä opiskelijassa. Se on aina opiskelijan omalla vastuulla. Ja vähän ikävästi tulee nykyään tietysti, että välillä kuulee, että jotkut vanhemmat sitten sanoo silleen, no mut kun sä et vaan osaa opettaa, tai silleen julkisessa keskustelussa kuulee, että jotkut opettajat joutuneet aika hankaliinkin tilanteisiin, jos on niin kuin oikein ärhäkät vanhemmat, niin silleen, että se on kuitenkin se työtehtävä siellä omassa päädyssä, että opettaja voi vaan niin kuin näyttää sitä ovea ja itse pitää kulkea siitä läpi. Niin. Kyllä. On ja itsekin välillä kuulee näitä, mutta ehkä tämä on nyt semmoinen ADHDn sitten taas hyvä puoli, että kun ei jaksa silleen murehtia. Ja mäkin on sellainen, että mä unohdan asiat, jotka ei ole niin kuin näin lähellä. Että sitten just esimerkiksi, että ei jotenkin tuotettu sitten niin henkilökohtaisesti, mutta kyllä minäkin aina välillä kuulee, että kun se entinen opettaja teki tälleen, se soimi niin hirveän hyvin ja että sitten on vaan silleen, että no, että kiva,
tosi hyvä, että teillä on ollut tuommoinen opettaja aikaisemmin, että mä yritän niissä kyllä parhaani itse, että onko joku juttu, mitä mä voisin niin kuin tehdä silleen, että teidän mielestä toimisi paremmin. Kun mä en ota sitä sellaisena, että kun joku toinen oli parempi, niin se on sama asia kuin, että minä olen huono. Niin. Vaan että hei, ja myös sekin, että hei, tosi ihanaa, että oli niin hyvä opettaja. Se on hyvä asia, että oli hyviä opettajia, koska sitten valitettavasti voi olla niitä huonompiakin. Mutta se, että voinko minä tehdä jotain, että teidän mielestä tämä toimisi paremmin. Sen sijaan, että loukkaannun ja sanon, että pitäkää tunkin, että tässä on tämä mun opetus, jos ei kelpaa, niin sitten ei kelpaa. Mutta se, että toki mulla on se etulyöntiasema tietenkin, että kun minulla on vaan se 10 ja ehkä vähän päälle oppilasta. Mutta toisaalta taas mä opetan kaikki oppiaineet. Et vaikka niin kuin aineopettajalla voi olla 200 oppilasta tai 400 oppilasta, riippuu tietenkin vähän aineesta, mutta se, että aineopettaja opettaa yleensä sitten niin kuin 1 tai 2 ainetta, kun mä opetan sitten niistä jokaista. Ja tässä korostuu just se oppilaan tuntemus, opiskelijan tuntemus, mikä sitten niin kuin esimerkiksi meidän opetusmallissa niin on tosi vaikeaa, että niin saattaa olla, että nähdään muutaman kuukauden välein samoja opiskelijoita ja pari kertaa vuodessa, niin ei se, kun on ne eri jaksot ja sykleissä mennään, niin se ei sitten oikein onnistu. Mutta hei, semmoinen vielä tuli ehkä tähän niin kuin loppukaneetiksi, että jos saataisiin jollain tavalla niin kuin sidottua semmoinen kaunis paketti tähän, että sitä semmoista nalkuttamista ei voi olla. Sitten just puhuttiin, että jotkut sanoo, että opettajalla ei ole enää auktoriteettia, ja tietyllä tavallahan se niin kuin käytännön auktoriteetti, vaikka lakikirjassa se voi ollakin, mutta käytännössä ei voi enää tiettyjä asioita kieltää ja näin. Niin, että olisiko tähän nyt sitten löydettävissä joku semmoinen ratkaisu, että lähtee sen niin kuin ylenpalttisen empatian kautta ja just eksplisiittisesti selittää ne säännöt. Ja sitten jos niitä sääntöjä ei totella, niin sitten ilman mitään, niin kuin jos nyt voidaan olla semmoisia niin kuin buddhamaisia, että ilman sitä semmoista omaa kiukuttelua, niin sitten vaan silleen, että no, nyt tuli poissaolo, nyt tuli merkintä, nyt et päässyt kokeesta läpi. Että mehän puhuttiin tästä moneen kertaan ja asia on näin. Ensi kerralla sitten paremmin. Ja aina ennen sitä niin kuin tavallaan epäonnistumista, niin ennen sitä ollaan sitten vaan yritetty niin kuin myötätunnon ja positiivisen kautta sitä, että jos siinä olisi se raja, että voisi pitää tosi jämäkät säännöt ja silleen, että ei, että tulee minuutin myöhästyminen, niin se on myöhästyminen tai joku tämmöinen. Mutta sitten se, miten asiat esittää, niin ne olisi jotenkin niin kuin se aggressiivisen empatian kautta. Niin, ja siis meidän toteamuksia, että sä tulit myöhässä, siitä tulee tämä merkintä, elämä on. Niin. Sitten, ja sitten myös sekin, että mikä on niinku loppu, niinku mitä toivotaan lopputulokseksi, kun minä esimerkiksi en usko rangaistuksiin, niin sekin, että se ei tarkoita sitä, että kaikki saa tehdä mitä ne haluaa. Vaikka mä en näe mitään järkeä määrätä jälki-istuntoa, mä mieluummin käyn sen kasvatuskeskustelun, jolla mä teen selväksi, että vaikka tupakointi koulun alueella on kiellettyä, koulun alueelta poistuminen on kiellettyä, että sinä olet nyt tehnyt näin ja se on kiellettyä ja se ei käy. Sitten tietenkin, jos otetaan paikallisia linjauksia, vaikka että 5 tupakoimisesta kutsutaan huoltaja koululle, meillä nyt ei ole ihan tämmöisiä, mutta voisi olla, niin sitten se, että no niin, nyt tuli 5 täyteen, huoltaja kutsutaan koululle, että se on koulun niin kuin säännöissä todettu. Niin sitten se, että se ei tarkoita sitä, että sä saat tehdä mitä sä haluat, vaikka sä et saisi siitä jälki-istuntoa. Mitä, onko rangaistus ainoastaan jälki-istunto? Nyt tästä lähtikin vähän mielenkiintoisesti sitten, että jos sä et usko rangaistuksiin, koska niin kuin, mitä voisi sanoa, että niin kuin kaikesta muusta tuntuu, että mä voisin helposti olla sun kanssa samaa mieltä, mutta sitten niin että tavallaan siellä pitäisi olla joku perälauta. Ihan sama kuin aikuismaailmassa meidät laitetaan sitten vankilaan. Et kun hommat menee riittävän pitkälle, niin
että tavallaan, että jos esimerkiksi on väkivaltaisesti käyttäytyvä nuori tai joku, niin sittenhän se tosi usein mun mielestä siis nuortenkin suusta on kuullut, hei siitä joudu, kun vähän vaan jotain juttelemaan ja sitten pääsee taas menee. Niin kuin kasvatuskeskustelu nähdään semmoisena lässynä. Joo, kyllä. No siis tuo väkivalta on tietenkin sinänsä eri asia, koska silloin vahingoitetaan muita ihmisiä. Siinä kohtaa mulla on taas ehkä keskimääräistä käytäntöä tiukempi näkemys, koska laki mahdollistaa esimerkiksi sen, että määräaikaisen erottamisen voi laittaa niin kuin välittömästi voimaan, jos on väkivallan uhka. Ja sitähän ei tehdä käytännössä koskaan, että aina odotetaan sitä lautakunnan päätöstä. Mutta se siinä taas mä oon ihan, että jos joku hakkaa jonkun koulussa, niin sitten se pitäisi pistää ihan kerrasta pelipoikki, koska se on semmoinen asia, että se on, mutta se, että jos joku nyt tupakoi, koska mä en voi tehdä tupakkariippuvaiselle yhtään mitään, annoin mä sen jälki-istunnon tai en, niin se ihminen tupakoi jatkossakin. Okei. Niin sitten se siinä kohtaa ehkä, mutta se just jos ajatellaan vaikka oppimista ja ehkä tämmöistä ADHD-tyypillistä käytöstä, niin se, että joku tulee vaikka 10 kertaa myöhässä kouluun, niin se ei auta sitä yhtään, vaikka se saisi siitä jälki-istunnon. Okei. Siinä kohtaa, että vaikka mä en anna jälki-istuntoa, se ei tarkoita sitä, että se on ok tulla myöhässä kouluun tai että hän saa tulla myöhässä kouluun, mutta se, että mä haluan, että hän tulee kouluun. Et jos hän rupeaa saamaan hirveästi sitä negaa niskoilleensa sen myöhästymisen takia, niin sitten voi olla, että hän ei sitten enää tule kouluun ja silloin taas se tavoite päättötodistuksen saamisesta niin kun heikkenee aika reippaasti ja se on sitten se juttu. Että se aikamoista tasapainotteluahan se on, mutta se, että minä koen, että mulla on sitä auktoriteettia, koska minun luokassani ei tapella eikä hakata ketään. Ja meillä kuitenkin on niitä oppilaita, joilla on semmoista profiilia, että se saattaa tapahtua. Ja on tässä nyt vuosien mittaan niin kuin ihan yksittäisiä kertoja ollut semmoinen, että on tullut menee väliin. Mutta sitten taas joku myöhästely tai ei saa, tavarat menee hukkaan toistuvasti, mikä saattaa sitten taas liittyä siihen ADHD:hen, niin siinä kohtaa taas se rangaistus ei mun mielestä palvele ketään. Joo. Okei, no tää oli... Sulla nosti kynä kotiin, niin nyt sä et saa kynää, että pidä tullissa. Niin Okei, joo. Tässä on kynä, että saat hommat hoidettua. Tuo oli itse asiassa tosi tärkeä tarkennus ja hyvä, että kysyin, koska tämä liittyy myös siihen, että miten sulla on hyvin erilainen sitten se niin kuin luokkaprofiili kuin monella muulla opettajalla voi olla. Ja just silleen, että jos ei ole sellaista ongelmaa opetettavassa luokassa, että opiskelijat vaikka saattaisivat jäädä koulusta pois, niin kuin olla semmoisia kroonisesti poissa olevia sen takia, kun on liian negatiivista tai ahdistaa tai jotain muita ongelmia, niin sittenhän sitä ei tarvitse varoa samalla tavalla. Ja ehkä niin kuin toi, että kun mäkin heti korvat niin kuin aukesi, että ei usko rangaistuksiin, niin olisiko se sun mielestä sun kantaan järkevä muotoilu, että sä et usko rankaisemalla opettamiseen? No siltä toi niin kuin kuulostaisi. Ilmaisu. Koska sitten taas, ja sama juttu on siis tämä, että jos joku nyt hakkaa jonkun, niin kyllä pitää tulla seurauksia ja se peli pitää viheltää heti poikki. Mutta tavoitteen pitäisi olla se, että hän ei hakkaa koskaan enää toista ihmistä, ei se, että millä me keksitään mahdollisimman kova rangaistus hänelle. Niin. Että se, että varsinkin mitä nuorempi on, niin jos on väkivaltainen, niin he tarvitsevat enemmän apua kuin rangaistuksia. Joo, ehdottomasti. Mutta ja tähän meidän... Joo, sano vaan. Niin, että edelleenkin se, että tavoitteen pitää olla se tavallaan, että me saadaan se käytös pysäytettyä tai käännettyä toisen suuntaan. Ei se, että tälle hakkaavalle yksilölle tulisi mahdollisimman kurja mieli, koska se, että on mahdollisimman ikävä rangaistus, jotta hän kokisi mahdollisimman paljon ikäviä tunteita. Et mieluummin sitten niinpä, että mitä me voimme tehdä, että hän ei enää ikinä lyö ketään. Niin. Ja tähän mä oon ymmärtänyt, just aikaisemminkin vankilasta mainitsin, niin tämä Suomen vankilajärjestelmä ja oikeusjärjestelmä niin perustuu just siihen, niin kuin, että yritetään saada yhteiskuntakelpoiseksi taakkaas ne ihmiset, että verrattuna johonkin Amerikan naurettaviin niin kuin 350 vuotta vankeutta niin kuin pienistä rikkeistä ja tälleen näin, niin että se on nimenomaan rankaisujärjestelmä, eikä semmoinen niin kuin uudelleen ohjaamisen kouluttamisjärjestelmä. Niin tokihan täälläkin on varmasti, jatkuvasti puhutaan, että tiettyjä rangaistuksia pitäisi
koventaa, ja mun mielestä on tosi hyviä argumentteja sen puolesta ollut, ja siihen keskusteluun ei tarvitse mennä, mutta tavallaan että toi sama idea, mitä sä nyt sanoit koulussa, niin toimii jopa meidän rangaistusjärjestelmän puolella, että ratkaisu myönteisesti enemmän kuin sen rankaisun kautta. Alright. Hei, nyt lähti vähän loppurönsy aivan täysin niin kuin sivuraiteelle. Näin, hyvin tyypillistä minulle. Aivoissa vaan pyörii, niin sitten tuli taas tämä, että hei, toi juttu, ja sitten siitä aukeaa ihan kokonaan uusi juttu. Yes, ja tässä on kyllä tosi mahtavasti käyty läpi, että sekä opettajan näkökulmasta että mahdollisesti myös opiskelijan näkökulmasta näitä ADHDn tuomia haasteita ja mielenkiintoisia, vähän lisäväriä tähän arkielämään. Joo, kiitoksia Ilona. Kiitos.